Kaivoksessa. Niin kuin näette, nyt on vanhassa kaivoksessa. Ajatelkaa. Ja jos mietitte, niin joo, meillä ei ole kauhean kylmä. Niin kuin tällä ei täällä. Että voi olla joku peitto. Sitten ruokaa oikein. Mutta voi olla startsit. Niin joo. Jättäis kirjoittu tää paikka tai no ei nyt tiedä, mutta siis joo, tää on yllätty. Mutta nyt tästä on tehty museo. Täällä pitää laittaa joku kypärä. Oi herra jestas. Okei, täällä pitää laittaa kypärä päähän. Mulla on kypärä päässä. Se ei jää sopimaan.
Niin, mulla jää sika kylmä. Jotenka, joo. Jännä. Nyt me mennään tämmöiseen paikkaan kuin Maanarteet. Mennään katsomaan. Tää oikeesti tää kaivos on niinku aika pelottava. Tässä on joku tommonen kaivo. Sitten tonne mä tiputtaisin luurin, niin hestäs. Okei, nyt me päästään Maanarteet. No niin, nyt me ei ole aina kaivoksessa, kiva. Tässä on tämmösiä kiviä. Joo, kattokaa. Oho, mitä ihmettä. Miten nyt poistat huoltovaltteen? No niin, tässä on taas näitä kiviä. Tai ne taitaa olla kiteitä. Tässä on oikein Outokumpu. Ja tässä on niinku... Huhhuh, näitä. Oikeasti täällä on ihan sikakylmä. Tulka tänne. Mutta muistakaa sitten ottaa miljoona peittoa, miljoona pitkähiestä, niin sitten olette kuumana täällä. Kattokaa, tuossa on aika hienoa kiveä. Mennään sitten eteenpäin. Tää on tämmönen kromidiopsidi. Mitenhän se pitää sanoa? Tuo on oikein eväpikukku. Tää on kotitremoliitti talkissa. Sitten jos on jotain tommosia... Tää on oikeesti kylmä, mut... Joo. Mutta näköjään, että tää peittokin on jotenkin... Mut tuolta... Ootiks me... Mehän oltiin tuolla silloin. Että hupsista keikkaan mentiin sieltä silloin. Mut joo. Vau, kattokaa tätä kiveä, etten tuolla siis sisällä. Jotain tommosia... Nyt näette. Niinku, vau! Okei, mä tiedän, tää on tosi hyvä kivimateriaali. Niin, mut siis, mä mentin nyt sieltä pois. Ja tää siis vähän niinku tippuu katosta vettä, niin mä en kuvaa näissä paikoissa, mut nähdään seuraavassa paikassa. Tää on työajat. Tää on myös toisia ihmisiä. Tässä on ruokailuaika. Oho. Ja tossa on tommonen kivi. Katso taas. Tossa on joku tommonen... Tuonne joku Jeesus. Tuko? Oho. Miten hienosti tää laitetaan? Te näette vaan ne valot. Tuossa joku tommonen. Tässä nää. Me päästään kohta tämän loppuun. Ja oikeesti, kattokaa. Mä en tiedä näettekö te mua, mutta mulla on niinku tässä kaksi peittoa. Koska mä oon niin kylmä. Mut me päästään kohta tätä pois. Okei, mä oon nyt tosiaan jossain. Jossain toisessa näyttelyssä huikkaamalla oikeesti tappuottavaa. Kattokaa, täällä on jotain. Noin tämmösiä. Nyt mä en nyt jaksa niitä lukea. Kattokaa. Se on joku mies. Joku mies. Hei, mitä kuuluu. Sitten on jotain tämmösiä. Ruokavista tytärin kaivoksesta. Tossa se on. Lukekaa siitä. Meillä tuli pieni hidastus tässä. Nyt tupevideokin näkyy, miten sade niinku täällä. Oikeesti kattokaa, tuosta noin standit tippunut. Ja oikeesti, mikä tää sade on? Oh, mä en uskalla kuvata, koska mä haluan, että mun puhelin kastuu. Mut tämmöstä on. Hei. Okei. Nyt ollaan... yskytä tai kautta satajata turvassa, vaan täällä kahvilassa mä saan jäätyä syötyä. Ja tällä matkalla on näkynyt kaksi harvinaisuutta, tai tää on se toinen, minkä mä näytän tämän kohta, mutta toinen oli vanelmasmoothie ja pärrysmoothie jäätyä, koska semmosia ei löydy mistään melkein, niin juustoparkettia löytyi sitä. Mutta tästä mä en edes tiennyt, että tää on olemassa, nimittäin Nolvin Fischy päärynä. Ja tätä ei ole siis olemassakaan, mutta mä en tiedä miten tää on saanut tätä. Mut joo, juodaan vähän. Siis tää maistuu, tiettekö te SMX-jäätelö? Tai mehujää? No niin, se tuu ihan sitä päärynä. Tähän nyt kun aamupuolesta. Kiitos kun katsoit videon. Tää oli vähän tämmönen tämä video. Nyt on kyllä lakut ansaittu totta kai, koska herran jästä, toi sade on ihan kamala. Mut kiitos kun katsotte videon.
tykkää, jos haluat lisää tämmöisiä videoita, tilaa kanavaa. Moikka!